Morjesta kaikille, se on Väinö Mäkelä tässä näin ja uuden videon parissa. Mulla on erittäin suuri ilo ja kunnia ilmoittaa teille, että mun tämän vuoden signature-kiekko, mikä on myöskin mun ensimmäinen Innovan signature-kiekko ikinä, on viimein julkaistu. Ja erittäin mahtavaa tästä keissestäkin se, että mä sain käyttööni ehkä yhden legendaarisimmista moldeista, mitä Innovalta löytyy. Ehkä jopa maailman suositumman fairway driverin mun omaan käsiini. Ja totta kai se on T-Bird. Se on yksi mun lempparikiekosta tällä hetken Innovan lineupista, ellei jopa oikeasti kaikista tärkein kiekko. Ja vielä se, tän kirsikkana kakun päälle, että T-Birdi, mutta että se tehdään semmosen muoviin, mitä ei ole ikinä käytetty aikaisemmin T-Birdissä, ja se on Champion Halo muovi. Ja kattokaa nyt, kuinka nättejä näistä kiekoista oikein tuli. Meiltä löytyy Suomi-väreistä, eli valkosinistä T-Birdia, oranssi, vihreätä T-Birdia. Meiltä löytyy musta, sinistä sekä vielä pinkki sinistä. Ja voi että, siinä on teille jokaiselle jotain mistä valita. Ja näistä tuli todella kauniita. Ja totta kai onhan se hienoa, että ne näyttää kivalta, mutta tänään me lähdetään testaamaan, että mitenkä ne lentää. Ja me verrataan kaikkia värejä keskenään, että miten mikäkin väriyhdistelmä lentää. Eli mä otan hyvän verran heittoa näille jokaisella yksilöllä ja lähden vertailemaan niitä keskenään, että miten kukin väriyhdistelmä lentää, joten te saatte kaiken informaation siitä, että voisiko tää kiekko sopia myöskin teidän laukkuihin. Joten lähdetään suoraan videon pariin. Ja näistähän tiippareista mä halusin, että näistä tulee tämmöstä vähän jämäkämpää muovia ja että näissä on tämmönen pieni kupu vielä päällä, että ne ei ole ihan pöytäflättejä, vaan näissä on semmonen mini-dome. Just semmonen, että ei ole mikään pallokala eikä mikään pöytäflätti, vaan semmonen just semmonen mieluinen, mikä toimisi niinku, mä uskon, että se toimii mun käteen ja minkä myöskin uskon, että teidän kaikkien muiden käteen on erittäin kivan tuntunen. Lähdetään suoraan katsomaan, tosiaan mulla oli ne 4 eri värivaihtoehtoa tässä näin, niin lähdetään suoraan katsomaan, että miten kukin yksilö lentää ja lähdetään ekana tässä järjestyksessä sininen, pinkki, musta ja oranssireuna ja mennään sillä eteenpäin. Meidän on hengästyttä, mutta lämpät on viimein lämpätty. Meillä on ehkä tällä hetkellä itse asiassa näköjään pieni myötätuuli, ihan hentonen. Ei pitäisi mitenkään liikaa vaikuttaa kiekkojen lentoon. Ja nyt me päästään näkemään, että mitenkä nämä kiekot viimein lentää. Jos mun pitäisi veikata profiilin perusteella, mä veikkataan suoria pienellä feidillä. Mutta nyt me lähdetään suoraan katsoa, että mitenkä nämä kaverukset oikein lentää. Yritän heittää aika kovaa, pienen hysseen kautta flättinä, niin päästä näkemään kaikista parhaiten, että mitenkä nämä lentää. Ei lähtenyt ihan pieneen hysseen, flättinä jopa kyllä enemmänkin, mutta aika kiva lento. Voi morjes! Ei nitkahtanut ylitte todellakaan, piti vakauden ja otti vielä feidin loppuun. Heitin vähän lujempaa flättinä. Ja kattokaa kuinka varma feidi sieltä tulee noinkin kovalla heitolla. Aika kiva feidi. Siis semmonen feidi justiinsa, että siihen pystyy luottaa. Totta kai jos tuulee vastaan, niin totta kai sitä loppufeidiä ei ehkä tule, mutta tyynisolosuhteissa selkeä loppufeidi. Onpa kiva. Tosi jees. Ai että. Sitten mustat seuraavana. Samalla lailla. Kova heitto vaan ja katsotaan miten käy. Vähän korkeampi, mutta toi suoristi. Selkeä suoristus. Okei, mielenkiintoinen. Otetaan uudestaan. Mun mielestä lähti pieneen hysseen, mutta se lähti selkeästi niinku ehkä vähän sen suoristamaan. Voin olla väärässä, voi olla, että lähti vähän eri tavalla. Kokeillaan uudestaan. Sitten otetaan pinkki reunus ja sininen keskus. Pieni suoristus, mutta hyvä kuitenkin. Hyvä varma feidi kuitenkin loppuun. Ja lensi aika samalla lailla mun mielestä toi pinkki sininen kuin se musta sininen. Että ehkä jopa vähän niinku, ehkä pieni suoristus tuli. Ei mitenkään semmonen, että hyssestä flippaa selvästi suoraan, mutta semmonen niinku ihan pieni. Ja sitten vielä oranssi-vihreä. Samalla lailla.
Se lähti selvää enemmän hyssee, ei suoristanut ja pieni feidi loppu. Kiekot haettu kentältä pari testiheittojen jälkeen tai parin testikierroksen jälkeen. Mitä mulla tulee ensimmäisiä kommentteja, niin nämä on tämmöisiä aika suoria, hyvällä pienellä feidillä mun heittomitalla. Eli mä heitin nyt 125 metriin plus heittoja. Ja siinä kohtaa ne lensi hyvin suoraa ja semmonen otti kuitenkin semmonen pienen feidin vielä loppuun. Eikä mikään ei semmonen nitkahtanut ylitte, ei lähtenyt flippaamaan ylitte. Joten vois puhua, että tää on kuitenkin semmonen aika luotettava noille heittomitoille. Ja jos miettii sitten, jos joku henkilö heittää 100-125 metriä, niin tää varmaan on semmonen niin kun heität suoraan, niin ottaa kuitenkin se aika jämäkän loppufeidi vielä päätteeksi. Joten liitoa näissä löytyy myöskin sitä luotettavuutta, löytyy sitä vakauttakin vielä loppuun. Ja ai että, kyllä mä oon jotenkin hyvä fiilis tulee. Tosi hyvä fiilis tulee näistä ja koko hemmetin prosessista, mitä tässä on ollutkaan. Noniin, elikkä vielä kaikki värit yhteen otteeseen pienen antsan kautta. Ja teidän näkyy screenissä vasemmassa reunassa toi koivu. Me heitän sen oikealta puolelta, sen koivun oikealta puolelta semmoinen pieneen antsaan kautta reippaaseen antsaan ja katsotaan, että miten lähtee sieltä vielä palauttamaan. Kato! Palautti vielä. Ei ollut mitenkään järisyttävän paljon antsaa, mutta palautti. Otan kovempaa seuraavaksi ja vähän korkeampi ja vähän enemmän kulmaa. Hyvin onnistu. Ehkä kulmaa ei ollut enempää, mutta palautti. Toivottavasti näitte sen heiton. Nyt mä haluan heittää semmosen vielä enemmän antsaa, että se niinku pitää loppuun asti. Noin! Nui! Siinä oli hieno liito. Ja jakso vielä taistella takaisin. Pakko ottaa vielä yksi. Sininen vielä. Heitän kovaa, samanlaisen kuin tuo äskenen. Jos me lähtis sieltä vielä niin vähän kampea jopa takaisinkin vielä. Katsotaan. Nyt on hyvä kulma. Kampea vielä. Kyllä! Noin! Se kampesi tosi hienosti vielä takaisin. Ai saakeli. Okei. No tässä nyt innostui vielä. Vielä kerta kielon päälle. Heitetään semmonen oikein luja heitto. Flättinä pienen hysseen. Oikein semmonen tosi luja. Rempastaa ja katsotaan pääsikö sinne 130 plus puolelle. Nyt on heittoa alla aika paljon, niin katsotaan riittääks vielä. Se oli aika kova, mutta ei se 130 oo. Ehkä just 125 vähän päälle. Ai että. Noista antsoista mä tulin jotenkin tosi silleen iloiseksi. Ai saakeli. Toi oli siisti. Ja tässä on loppukoonti. Suora, hyvällä feidillä, luotettavalla feidillä, mutta ei ole jättifeidi. Ei ole liian ylivakaa kiekko. Suora, vakaa, hyvä feidi, meniä. Aika monimutkaisesti loppuviimeen sanottu. Mutta semmonen kiekko tää mun mielestä on. Semmonen, että tähän pystyy luottamaan, pystyy heittämään suoraa, hyvällä pienellä feidillä. Todella jees kiekko. Kyllä mä oon todella ylpeä, tyytyväinen, onnellinen ja iloinen tästä, minkälainen kiekko tästä T-Birdistä loppuviimeen tuli. Halo Champion Väinö Mäkelä T-Birdejä. Ja näitä on edelleen saatavilla Innova Pro Shopista sekä Power Gripiltä ja muitakin varmaan kiekkovälittäjitä. Mä laitan linkkejä tohon deskiin. Ja tää oli tämmönen kiekkotestailuvideo, varmaan ensimmäisiä mun kanavalla. Tämmönen ihan selkeä kiekkotestailuvideo. Heittäkää kommenttia, mitä tykkäsit tästä näin. Ja käykää koppaa omanne, jos siltä tuntuu ja haluatte tukea tän vuoden meikäläisen touria vielä loppuun asti. Kohtahan me lähdetään vielä Jenkkeihin MM-kilpailuja kohti ja siitä tulee vielä hemmetin hieno kauden lopetus. Kaikki isot kisat Jenkeissä, niin toivottavasti menee hyvin ja niin edespäin. Mutta kiitoksia kun katoitte, heittäkää tykkäs, heittäkää kommentti, tilatkaa kanava ja Halo Champion T-Birdi, Väinö Mäkelä Edition, mä olen onnellinen. Kiitoksia kaikille tuesta ja jatketaan tästä eteenpäin. Moikka!